Lähettiin just Klaukkalasta ajelee kohti Jämsää. Suurpelit odottaa. Ei. Hei, olen Samuli Räty. Olen tämän dokumentin ohjaaja, kuvaaja ja leikkaaja. Tässä on veljeni Juhani. Hän toimii toisena kuvaajana ja taituroin jälkikäsittelyn parissa. Matkalle mukaan tulee 2 hyvää ystävääni. Ei jaksa. Joni Mustonen ja Jan Gustafsson, joka on porukan noviisi. Kysyykö joku mikä on suurpeli? Suurpeli on vuosittain Jämsässä järjestettävä Pohjoismaiden suurin paintball-tapahtuma, jossa noin 600 ihmistä ottaa mittaa toisistaan. Eriä suurpelissä on 3, niin kuin on joukkoitakin, joten jokainen pääsee vuorollaan puolustamaan että hyökkäämään. Koska sama paikka on. Tää on suomalainen, ettei voi vierekkäin käydä kusella, niin pitää käydä kusella silleen. Vähintään 15 metriä. Mitä te olette odottamassa päivää kaikista eniten? Actioni. Joo, rankkuutta. Oletteko te kuinka monta kertaa ollut suurpeleissä? Tää on 5. kerta. Ekaa kerta. 5 mulla. Eli täällä on 1 juniori ja monta veteraania mukana. Yllätti, siskon poika ottaa mukaan. Eli Anssi Viskari, paremmin varmaan tunnetaan Mr. Lotharina. No mä luulin olevani agentti, että mä oon vaihtanut joukkuetta punaisiin tänä vuonna ja oli sujuvasti keltaisten Facebook-ryhmässä tarkkailemassa heidän suunnitelmia, mutta sikäli hyvä, että tarkkailin niitä suunnitelmia, koska olenkin keltaisissa. Mikä on niin paras juttu, mitä odotat päivältä? No, huikeita bunkkerien ynnä muuta vallotuksia ja kyllä mä aion marssia siellä etujoukoissa ja se mikä parasta, niin tänään kun mulla on oma kypäräkamera mukana, niin aion usuttaa meidän tytöt menemään ihan eturintamaan koko ajan. Et mä sanoin niille just äsken, että mä haluan hyvät maisemat siihen kun hyökätään ja sillähän se saadaan kun laitetaan 2 tyttöä sinne mönkimään ihan ensimmäisenä. Mitä sä odotat päivät kaikista eniten, kun päivä ei ole vielä alkanutkaan? Sitä, että mä saan ampua muutama äijän tuolta. Oot sä minkä värisessä joukkueessa? Keltaisissa tänä vuonna. Risto, Närvä ja Näpäks porukat on yleensä haukkunut, että sillä nimellä taitaa porukka paremmin tuntea. Sä oot noita ajoneuvoja ajamassa, niin haluatko kertoa noista ajoneuvoista vähän? No, meillä on tässä, tosiaan täällä on toi viime vuodesta tuttu Pajero ja sitten on toi nostohärveli. Ja sitten on uutena on toi, mitä mä ajan, niin on mun kilvaajolaite, tommonen kirpun tilalla tullut 2-paikkainen mönkkiä, niin sen kanssa mennään, että nyt saadaan ajoneuvot vähän uusiin paikkoihin kentälle, kun on maasto-ominaisuuksia vähän enemmän, niin tulee lisää haasteita. Millä noita ajoneuvoja pystyy pudottaa sitten tuolla kentällä? Siellä on PST-miehet, jotka ampuu erillisiä PST-kuulia ja ajoneuvossa on merkattu osumakohdat niihin ajoneuvoihin ja kun PST-mies onnistuu ampumaan siihen, niin ajoneuvo tippuu pois, että niitä ei saa ampua normaalin kuulan kanssa, ajoneuvoja ei saa ampua. Onko tuo tullut hurjia tilanteita tuolla kentällä noiden ajoneuvojen kanssa? Kyllä siellä on ajoneuvot on aiheuttanut paljon tuhoa, mutta sitten on myös näitä, että siellä on porukka välillä yrittänyt taktikoida sille, että ammutaan ajoneuvoja niin, että kuski ei näkisi sieltä mitään ja muuten. Kyllä siinä on, mutta nykyään tuomarit puuttuu hyvin peliin, kuten esimerkiksi nämä
meidän tiukat tuomarisetät täällä takan, niin puuttuu siihen, että ajoneuvoja ei ammuta turhaan. Luuletko, että paljon on sääntörikkomuksia tänä vuonna? Ihan varmaan tulee. Ja taas suomalaisilta. Mikä on semmonen ehkä räikein tai semmonen mikä on yleisin sääntörikkomus, mitä jengi tekee tuolla? Vaippaaminen. Mitä on vaippaaminen? Eli otetaan hitti ja pyyhitään se pois ja jatketaan sellainen, niin kuin ei olisi mitään osunut. Ootko kuinka monta vuotta tuomarina näin suurpeleen? 6 vuotta. 6 vuotta on tullut oltu. Mikä on haasteellisinta tuomarihommassa? No, olla se niinku puolueeton henkilö. Se on melkein se, että ei saa olla kenenkään puolella ja monta kertaa tullut sillä tavalla, että ei, kun sä teit näin ja kun sä teit noin ja kun sä oot tän puolella ja se on se ehkä se puolueellisuus haasteellista. Tuleeko paljon suusoittoa pelien välissä tai pelin jälkeen? Tulee sitten yli viime vuoden peleistä, niin sieltä on tullut suusoittoa tuurin tästä näin liputtamisesta, kun se pääsi tonne Kuivuriin. Tän hetken tilanne, kerropa. No meillä on tossa punaisia tossa metsikössä ja pellolla vielä puolustamassa. Tossa on bunkkeri pystyy vielä toimimaan ja niin sen takia me ollaan aika jumissa. Vihollinen jättää tähän myös ajoneuvoja, joita voidaan tuhota vaan noilla PST-aseilla, joilla on aika vaikea ampua. Koitetaan päästä nyt keltaisella tästä oikein kautta tonne Vajamäelle ja vihreät suojaa meidän vasenta laitaa. Onko tässä ollut vaikea päästä yli? No on ollut aika vaikea. Oli odotettavissa, että astetta on, mutta on aika vaikea kyllä. Täytyy vähän kääntää. Kertokaa joku mitä tässä tilanne! Väsyttää vähän, että... Eli miten meni ensimmäinen erä? Joo, vähän tiukkahan tuo oli. Ei oikein mennyt tuon aluksi päästä läpi tuosta, että... Koska en tiedä. Oletteko te seuraavassa erässä puolustamassa vai hyökkäämässä? Joo, puolustamassa ollaan, niin nyt ainakin tiedetään kyllä, että miten puolustaa. Että katsotaan miten punaista keltaista, että pääseekö ne läpi tuosta. Muuttuiko strategia pelin aikana paljonkin? Joo, kyllä muuttui. Että se alku nyt meni vähän rakauttaa yritettiin ensiksi, että sieltä ei päässyt. Katsotaan punaista keltaista, että huomasiko ne samaan, että mistä kautta kannattaa yrittää läpi. Eli seuraavalla rundilla sinne sitten enemmän miestä. Joo, kyllä.
meillä on jo puolustus on selvillä miten mennään. Miten toi äskeinen rundi meni sun mielestä? No, sinällään se vähän huonosti, ettei hirveän hyvin päästy puskemaan. Pitäis puskea vähän enemmän mun mielestä. Missä sä luulet, että se pahin paikka oli tossa äskeisessä erässä? Kyllä se olikin sinne konttikentälle yritettiin mennä, niin siinä kohtaa varmaan oli se kaikista tiukin paikka. Tiedätkö yhtään mitä meinaatte parantaa sitten ensi rundiin? En yhtään tiedä. Pitää vaan saada enemmän porukkaa liikkeelle. Miten toi erä sun mielestä meni teidän joukkueen osalta? No punaisilla niin kyllä se tuntuu ihan hyvin puolustus pelaavan koko ajan ja siinä hakee ensimmäistä tuntumaan suurpeleihin itsekin, niin pääsi ihan hyvin. Alku nyt oli hiljasta, mutta sitten eteni ihan hyvin. Seuraavaksi pääsitte hyökkäämään. Mitä luulet, miten menee hyökkäyspuoli punaisilta? No eiköhän samalla tarmolla, että tuolla on hyvät liiderit boostaamassa moraalia ja ollaan niin menossa kovaa vauhtia. Luuletteko, että vihreät pistää yhtä pahasti kampoihin kuin äskeisessä pelissä? No epäile, jos on samanlaista vatvoimista kuin äskeinen, niin ehkä me jyrätään ne kaikki. No hyökkäys etenee ihan kivasti. Tuolla näyttää olevan oikea laita nyt auki, että jos me päästään sinne, niin nyt yli niin menee hyvin. Eli mikä tuossa edellisessä rundissa meni pieleen, että Joo, pääsi läpi sieltä? Alku meni hyvin ja pietti, mutta sitten sieltä pääsi pieni porukka läpi tuolta laajasta ja se koukkasi tuolta laitoja pitkin tuonne lentokentälle ja piesi sieltä sitten tuonne koukkaamaan. Niin, Siinäpä se oli. Eli sen koukkauksen jälkeen niin te ette pystyneet enää Ei. Sitten oli jo porukka niin hajallaan tuossa kentällä, että ei saatu enää millään sitä minkäänlaista puolustuslinjaa sinne. Mitä nyt kun te pääsette seuraavaksi pelaa silleen, että keltaiset puolustaa, niin menettekö pistää kovaa vastaan? Joo, kyllä tietenkin. Loppuun asti pelaattaa. Eli ei luovuteta ennen kuin ruutulippu ei luovuteta. Miten sun mielestä toi äskeinen rundi menitte ja voititte ton äskeisen pelin? Alku oli taahmee. Loppuun kohde parannettiin. Ei siinä ollut mitään muuta. Teillä on seuraavaksi puolustuspeli edessä. Miten luulet, että pärjäätte puolustuksessa? Erittäin hyvän, koska itse on vajassa ja mulla on 2 laatikkoa kuulaa, sukelluspullo antaa ilmaa siinä koko aikaa merkkaameen ja etenkin huutaa ramppi täysää koko aikaa. Sillä mennään. Eli palloa saadaan ilmaan. Katsellaan, että riittääkö 4000 kuulaa alkuun. Luuletteko, että hyökkäys tyssää samalla lailla tohon noin kuin teillä alussa?
jos on musta kiinni, niin todellakin tyssä. Mikä tuo sut näin pitkälle suurpeleihin? Jaa, ei tämmöstä oikein muualla oo. Tyydyttää splättiin ainakin vuodeksi. Ensi vuonna sitten uudestaan. Miten toi äskeinen rundi meni? Te veitte ton äskeisen rundin aika totaalisesti. Joo, kyllä motivaatiota nostaa. Ensimmäinen voitettu rundi tänään ja pojat teki hyvää duunia. En itse päässyt näkemään viimeistä bunkkeriin, mutta meininki oli hyvä. Te joudutte seuraavassa pelissä puolustamaan. Mikä luulet, mikä on teidän johtajien strategia seuraavaan puolustukseen? Mitä me meinataan? Mä luulen, että mä lähdetään aggressiivisesti puolustaa. Täällä ei ole hirveästi nähty vastahyökkäyksiä. Pakko tässä noita pisteitä kiriin, niin jos työnnettäisiin takaisin välillä, niin voi olla, että vihollisella puku pöksyy. Kyllä tästä läpi päästään vielä. Mikä on tilanne? Aika tiukalla tässä mennään. Puolustusajan pienten karvojen varassa. Meillä on tuolla onneksi yksi koukkaus menossa vihollisen selustaan nyt ja kohta saadaan ajoneuvoita vahvistukseksi tää kaupungin pitämiseen, mutta tosi tiukalla mennään. Näytä. Ei hajonnut. Ei hajonnut.
kaikkensa antaneena. Tyytyväiset, helpottuneet ja pikkusen harmittaa, että 1,5 minuutista jäi kiinni. Toi viimeinen puolustus. Kaikki me annettiin. Eli teillä jäi lopussa niinku 1,5 minuuttia vielä aikaa, että te olisitte voittamatta puolustuksen. No näin mä ajattelen. Sitten se tuomarit tietysti vahvistaa niiden kellot sen ratkaisee, mutta tältä musta tuntuu. Onko jotain parannettavaa, jos meinaat ensi vuonna olla samoissa hommissa, niin mitä parantaisit ensi vuonna? No, omassa toiminnassa niin vieläkin enemmän johtajien yhteispeliä, että saadaan aina pelaajat mielekkäisiin paikkoihin. Sitä voi aina parantaa, vaikka kyllä nyt niin kuin voi sanoa, että meidän johtajat kyllä toimivat hemmetin hyvin. Mitkä on fiilikset näin pelien jälkeen tuosta suurpeleistä? No, joo, aika piesty olo. Ihan jees. 10. kertaa. Sano hei Suurpelissä. Nyt oli vähän vähemmän jengiä. Ei ollut ihan niin. Semmonen suurpeli, mutta... Saitko yhtään miekkatappoa tällä reissulla? Sain yhden. Juoksin konttikentällä läpi ja löin selkään. Näytähän nyt kameralle vielä sitä sun sapelias. Siinä. Virolaisesta ostoskeskukselta hankittu Viron pelissä. Ja 1712, eli oikeastaan just sen eka erän pisteen. Juise, tuletpa hakemaan voiton avaimet. Sääntöissä kuulut, niitä on piettävä tämän vuoden ja kaikista painttitapahtumista. Kiitos vetää nöyräksi oikein hieno päivä. Sitten on pitkä aika, rupesin laskemaan, että 7 vai 8 vuotta kun mä oon viimeksi tänne päässyt. Ja siihen on ollut syynsä ennen siinä missä naiskauneutta, siinä missä muutkin ymmärrän, niin mä ihan hetkeksi haluan pyytää tänne sen syyn, miksi mä en oo päässyt tänne siihen 7-8 vuoteen. Tää on ollut aina vääränä päivänä. Tää on ollut mun pojan syntymäpäivä. Tänään mun poika pelas mun kanssa. Iso kiitos punaiselle joukkueelle. Eli siellä oli hienot sektorijohtajat Jape, Tero, Toni, jotka kantoi ison vastuun ryhmäjohtaja, Sori Roope, siellä oli sitten kaikkia muista, niin en luettelekaan. Tosi hyvää pelaamista. Tokihan te kaikki huomasitte, että siellä oli myös sekä muutama moninkertainen tai useampikin moninkertainen Suomen mestari tässä lajissa ja siellä on niin tämän vuoden tulevat Suomen mestarit tässä lajissa. Mä toivon, että se kuitenkin oli semmoinen kokemus, että ainakin pääsitte ottaa niitä vastaan ja voin sanoa, että joka ikinen on kuin kokenut pelaaja tahansa, niin tää haastaa ihan eri lailla. Elikkä oli hienoa pelata kaikkia teitä vastaan ja teidän kanssa ennen kaikkea. Vielä kerran 3. iso punainen. Elikkä YKK ja iso punainen. Eikö iso punainen? Näin, YKK! Onks mikä sun paikka tossa Suomen Paintball-liitossa? Paintball-liitossa olen hallituksen jäsen. Mitä toi Suomen Paintball-liitto tekee tällä hetkellä paintballille Suomessa? Paintball-liitto järjestää Suomen mestaruussarjaa, eli SM-liigaa 1-, 2- ja 3. divisioona. Paljon Suomessa on about harrastajia paintballilla? Arvioiden mukaan niin noin 10 000 harrastajaa. Minkälaisissa hommissa sä itse pyörit niin siviilielämässä muualla kuin tuolla Suomen Paintball-liitossa? Olen nyt muutaman vuoden toiminut Suomen suurimmassa paintball-firmassa, eli Paintball Sissoksella niin toimitusjohtaja. Ootko itse kuinka kauan pelannut paintballia? Aloitin 98 ja aktiivisesti 2001 lähtien olen pelannut, eli vajaa 15 vuotta.
Tekisikö mieli olla tuolla suurpelissä muiden kanssa pelaamassa? Mä oon muutamina vuosina käynyt siellä, mutta ikävä kyllä tää työ vie tässä aika usein suurpelipäivänä aika iso osa. Niin tänäänkin meinasin mennä, mutta joku kaveri lainasi pelihousut, niin en voinut sit lähteä pelaamaan. Mitä luulet, mikä on suurpelien niin merkitys suomalaiselle paintballille? No, sillä on todennäköisesti aika iso merkitys, että kun on tämmöinen niin iso päätapahtuma, mihin tulee kaikkia pelaajia, mikä kerää niitä. Täälläkin tänään näkyy paljon sellaisia pelaajia, jotka on ollut monta vuotta pelaamatta tai ne on ennen pelannut aktiivisesti ja ne käy vaan vuosittain täällä. Niin kyllä niiden pelit todennäköisesti olisi aika vähissä, jos ei ne tänne tule. Minkä ikäisiä on yleensä ollut täällä suurpeleissä? Onko täällä ollut ihan junioreista niin kuin ihan vaariin asti? No joo, siis nuoremmathan oli tänäänkin siellä 12 vuoden paikkeilla ja oli kyllä käytännössä vanhempiensa mukana. Ja vanhemmat oli yli 50. Mutta siis, jos katsotaan keskimäärä pelaajaa, niin se on 30-40-vuotias. Ja se on niinku hämmästyttävää siinä, että miten vanha tuo keskimääräinen pelaaja on. Et kyllä ne ne 20-vuotiaat ja alle, niin ne on aika vähissä tässä tapahtumassa. Millä tavalla Jämsän Paintball pyrkisi, tai millä keinoilla te voisitte saada näitä junioripelaajia enemmän? No mehän ollaan nyt pyöritetty tässä niin paikallisesti niitä pikkukuulalla niitä pelejä. Ja koitettu sieltä saada niin nuoria tyyppejä pelailemaan tähän. Ja sitten meillähän on ne pari kilpajoukkuetta, niin se on niinku se tapa, miten saa niinku itse tähän lajiin.